Ote pioneerikomentaja Esa Takalan sotapäiväkirjasta. 12.8.41. Aamupäivä paperisotaa järjestettiin 40 hevosta pataljoonalle kunnostamaan sivustalle menevää huoltotietä. Sillan korjaus ja uuden sellaisen rakentaminen. Kello 13 etulinjoilla piti saada Kemijoen yli silta sivustaan tykistöä varten. Joen leveys noin 50 metriä, uin joen yli ja tiedustelin alasti vastarannan noin 200 metrin syvyydeltä. Vain vähän kivääritulta. Kello 15 annoin käskyn sillan rakentamisesta. Pioneeripataljoonasta vain toimitusjoukkueen miehet käytössä, mutta silta luvattiin valmiiksi huomiseksi joka tapauksessa. Pataljoonan huoltotietä tekemässä vihollisen selän taakse korpien ja soiden läpi. Missä Lehtinen? Kello 23 ilmoitti pataljoonan komentaja, että päivällä vesistötiedustelussa juoksin ansoitetun alueen läpi alasti. Siltatöitä suorittaessa laukesi useita ansoja samalla paikalla, missä juoksin. Onnittelen. Ei vahinkoja. Pioneerikomentajan sotapäiväkirja alkuperäisenä saatavissa Rukajärven Suunnan historiayhdistyksen arkistosta.